Joo, huomenta kaikille. Otsikko on tosi mahtipontinen, mutta mä toivon, että terveisiä kotiin jääneille teille jää mieleen se, että taloustiede on kiinnostunut ympäristöstä, taloustiede on ihmistiede ja me yritetään ymmärtää, että mikä siinä ihmisten käyttäytymisessä johtaa siihen, että me kohdellaan ympäristöä kaltoin. Me jopa ajatellaan niin, että me voitaisiin vaikuttaa ihmisten käyttäytymiseen ja luotaisiin kannusteita, että meille ei syntyisi ympäristökriisejä. Ja silloin, kun me mietitään niitä kannusteita, me puhutaan just noista asioista, mitä Päivi luetteli. Ja silloin me ajatellaan, että me ollaan lähellä päätöksentekoa ja silloin tullaan myös siihen, että kansallisesti, missä päätöksentekoa tehdään, niin se näkyy myös sitten valtion budjetissa, joka sitä valtion tason suunnittelua on. Nämä jos muistatte, niin sitten voitte unohtaa, mitä mä sanon seuraavaksi. Mutta taloustiede, tämä on vähän semmoista puolustuksen puheenvuoroa osittain, kun seuraa keskustelua lehdistössäkin, että välissä tulee semmoinen olo, että taloustiede on luonut ympäristökriisit ja talous ja monet asiat menee sille iloisesti sekaisin. Mutta niin, vaikka oltaisiin kuinka neliskanttisia, niin me osataan piirtää myös suorakaiteita. Ja tässä nyt sitten ympäristö on vasemmalla, ei ole kannanotto, noi värit ei ole kannanotto, mutta me ajatellaan, että me voidaan sijoittaa itsemme tuonne tuotantotoimintaan tai sitten kulutukseen ja sitten ympäristö, jonka keskellä me tavalla tai toisella toimitaan. Mutta pointti on se, että meillä syntyy vuorovaikutusta luonnon kanssa niin tuotantotoiminnassa kuin siinä, kun me toimitaan kuluttajina. Ja se suhde on sillä tavalla ongelmallinen, että kun tämmöisessä markkinataloudessa, jossa meidän päätöksiä rahaa voi ohjata, kulutuksella on hintansa, että me mietitään kovastikin, että onko meillä varaa ostaa tuommoinen brändituote vai ostetaanko jotain muuta. Mutta ympäristön kannalta me ei tehdä samanlaisia päätöksiä, että ostanpa tuosta vähän raikasta ilmaa ja sitten en tuota epäpuhdasta. Ja tuolla vihreällä on niin kuvannut näitä vuorovaikutussuhteita, jotka sitten niin kuin osittain näkyy markkinoiden ulkopuolella, mutta sitten osittain sillä tavalla, että se suhde voi olla vähän ongelmallinen, että me voidaan luonnonvaroja hyödyntää tuotantotoiminnassa yli kantokyvyn ja sitten toisaalta, että me käytetään ympäristöä saastevarantona tai sitten ihan kotitalousjätteetkin voi joskus vahingossa se vanha heteka päätyä jonnekin muualle kuin kaatopaikalle. Mutta tämä kuva on itse asiassa ympäristötaloustieteen oppikirjasta 50 vuoden takaa. Ja ruotsalainen Carl-Johan Mähler on sen kirjan kirjoittanut. Ja jo tuolloin tuolla tuotantotoiminnan sisällä noterattiin kierrätys. Siellä silloin ei puhuttu hienosti sivuvirroista, mutta sitä ihan samaa asiaa ajateltiin. Ja kun nykyään puhutaan muodikkaasti kiertotaloudesta, niin tämä kuva on oikeastaan se kiertotalouden kuva. Eli sillä tavalla niin kuin emme puhu mitenkään niin kuin uusista asioista. Ja korostaakseni sitä, että me ei tarvitse mennä edes 50 vuoden päähän, vaan mennään ajassa taaksepäin niin kuin pari sataakin vuotta, niin kyllä taloustieteilijöitä ympäristösuhde ja luontosuhde on kiinnostanut. Ja tuolla vasemmalla ylhäällä on Thomas Malthus, ja hän oli omana aikanaan kiinnostunut ja huolestunut siitä, että kun väestö kasvaa ja meillä on kuitenkin rajallinen määrä maanviljelysmaata. Elikkä eräällä tavalla maankäytöstä oli jo silloin kyse ja niukkuusongelmasta. Mä en käy näiden kaikkien ansioita läpi ja sitten monta taloustieteilijää tästä on unohtunut, mutta sitten tuolla oikealla yksi ylhäällä ja kaksi alhaalla on vähän tässä lähempänä meidän aikaa toimineita taloustieteilijöitä, jotka on saanut tämän Ruotsin keskuspankin palkinnon Alfred Nobelin muistoksi, jota sanotaan taloustieteen Nobeliksi. Ja heistä viimeisin William Nordhaus viime syksynä sai tämän palkinnon siitä, että hän on pyrkinyt taloustieteilijänä ottamaan nämä ilmaston mallinnuksen ja yrittää ymmärtää, että mitä siellä ilmastomalleissa tapahtuu. Ja kun me kytketään sitten siihen tämä talouden toiminta, niin mikä olisi fiksua politiikkaa, että me voitaisiin välttyä vielä tältä ympäristökriisiltä.
No Päivi jo tuossa luettelikin, että minkälaisia toimia sitten me voidaan ohjauskeinoja käyttää. Näistähän niin kuin taloustieteilijät on tehnyt ihan pilvin pimein tutkimusta. Nämä kiinnostaa meitä kovasti, että mikä olisi sitä optimaalista politiikkaa, ja sillä tavalla päätöksentueksi meillä olisi aika paljon sanottavaa sinne Säätytalolle, että ei se varmaan siitäkään ole kiinni, etteikö meillä olisi käsitystä, mitä ohjauskeinoja meidän pitäisi käyttää. Ehkä se vaikeus on sitten päästä yksimielisyyteen niistä poliittisesti. Sen verran nostan esiin, että tuo valistus on ehkä semmoinen, mikä on niinku vanha sana, mutta musta viehättävä, koska se on semmoinen, missä niinku ehkä viime vuosi taloustiede on sitten niinku psykologian ja sosiaalipsykologian oppeja alkanut ottamaan silleen vakavasti, että me yritetään just tutkia, että mitkä muut asiat ihmisten käyttäytymiseen voisi vaikuttaa sitten sen lisäksi, että me annetaan rahallisia kannusteita verojen ja tukien tai sitten suoranaisten kieltojen muodossa. Mutta mä yritän havainnollistaa sitä politiikkaa käytännössä, että se vaikeus siinä, että meillä olisi niin kuin fiksuja ja johdonmukaisia ja kokonaisvaltaisia ratkaisuja, tämä sattuu nyt olemaan niin kuin teollisuuden osalta, me voitaisiin ajatella tähän myös, että miten yksittäiseen kuluttajaan tai ihmiseen voidaan vaikuttaa. Mutta jos otetaan nyt esimerkkejä sille, että miten meillä tämmöistä prosessiteollisuutta säädellään, niin me ollaan säädetty siellä sähköveroa, mutta sitten toisaalta me säädetään sitten äkkiä, että palautetaankin se sähkövero. Sekin näkyy siellä budjettikirjassa. No sitten meillä on tämmöisiä syöttötariffitukia, nyt on päästöoikeuksien ilmaisjakoa, joka liittyy sitten EU:n päästökauppaan. Ja sitten toisaalta sitten meillä on nykyään jo päästökaupan epäsuorien vaikutusten kompensaatio. Eli että tällä mä tahdon sanoa sitä, että aika paljon meillä näitä instrumentteja on, ja se ongelma tulee siitä, että jos meillä on poliittista rohkeusta määritellä joku vero, tai sitten me päädytään siihen, että tämä on semmoinen asia, että me halutaan sitä tukea, niin voi ollakin, että sitten toisessa yhteydessä se rapautetaan se ohjauskeino ja käännetään niin kuin ihan asia päälaelle. Ja loppuvaikutus voi olla, että meillä ei ole minkäänlaista ohjauskeinoa, koska meillä ei ole ihan suunta selvä, että mitä me halutaan. Mutta tämmöisiä esimerkkejä ei pidä niin kuin sormella osoittaa, että tämä koskisi vaan teollisuutta, vaan se paljon, mitkä vaikuttaa meidän ihan tavallisina kansalaisina, niin tämmöisiä me siellä budjettikirjassa, jos sitä innostuneesti lukee, niin huomaa. Ja mä oon ottanut tästä ihan sattu, tämä on viime vuoden esityksen, mutta että kun siellä katsoo näitä pääluokkia, että vaikka se ei niin kauhean kiihottavalta se kirja näytä, kun se on muutama sataa sivua, mutta että jos sitä alkaa oikein tavaamaan, niin tosi paljon meillä on siellä semmoisia otsikoita, joissa me itse asiassa vaikutetaan siihen, että miten me suhtaudutaan ilmastonmuutokseen ja minkälaisia kannusteita me annetaan toimia joko fiksusti tai sitten vähemmän fiksuksi. Tässä pääluokassa, tämä oli muistaakseni TEMin hallinnon alalla, niin innovaatiopolitiikka on yksi asia, joka äkkiseltään niin kuin ajattelee, että no mitä sillä on tekemistä ympäristön kanssa. No paljonkin. Kun tässä on ollut paljon indikaattoreita siitä, että miten meidän luonnon tila kehittyy huonompaan suuntaan, niin sitten me tarvittaisiin jotain indikaattoreita siitä, että jos me yritetään politiikalla jotakin vaikuttaa, että no miten hyvin me siinä sitten pärjätään. Ja jos me ajatellaan, että me halutaan ehkäistä haitallista toimintaa, mutta toinen, mikä paljon julkisuudessa on esillä, on se, että meidän pitää nähdä ilmastonmuutoskin Suomelle mahdollisuutena, koska me kehitetään puhdasta teknologiaa ja sitten me voidaan sitä puhdasta teknologiaa myydä sitten muualle ja sillä tavalla sitten tehdään oman osamme tässä ilmastonmuuton torjumisessa. Mutta sen takia mä haluan sitten näyttää vähän provosoivasti tämän viimeisen kuvan indikaattorina siitä, että me voitaisiin arvioida sitä, että
että no mitenkä se ajatus, jos me ollaan haluttu edistää sitä puhdasta teknologiaa, näin niin kuin maailmanlaajuisesti on edennyt. Ja tämä voi näyttää pikkusen huolestuttavalta, että kun tässä on nyt nämä valikoidut maat, joissa Suomi on mukana ja mustalla, niin OECD:n patenttitilaston perusteella ne patentit, jotka tähtää ilmastonmuutoksen hillitsemisen teknologian kehittämiseen, tässä olisi lopsahtanut tämä käänne alaspäin. Mä sanon varoituksen sanan, että nämä tilastot päivittyy, että voi olla, että tämä on tilastovirhe, mutta että kuitenkin tämä olisi semmoinen mittari, jota kannattaisi myös seurata, ja kun me mietitään sitä innovaatiopolitiikkaa tai mikä ikinä siihen vaikuttaa, että meillä on kannusteet kehittää sitä puhdasta teknologiaa, ei ainoastaan Suomen osalta, vaan ehkä sitten maailmanlaajuisesti kannattaa miettiä, että ollaanko me oikealla polulla näiden kannusteiden kanssa. Kiitos.